Vieläkö se kuuluu se myyntä? Miten me otetaan sitä kalloa? Ei oo iso, pikkunen juttu. Vai onko se iso? Miltä se tuntuu? Kyllä sitä sivukautta on sisälle. Sieltä vaan. Oho. Pistä vaan tilkat. Onko tää ihan oikea? Oho. No niin, pistä siihen pystyyn siihen vappaan. Siihen niin. Hyvä! Kannatti puhistaa. Onko se, saako se siimaa siitä? Saa. Saapui. Hyvä. Nyt täyttää aika hyvältä menolta. Nyt täyttää aika hyvältä meiningiltä. Älä ottaa se kalaa niin... Joo, niinhän se on. Eihän sitä sanoo. Onko me vielä? Oh. No, kiitos. Yhtäkkiä, täällä on kala. Kun ei ole räikkä päällä, niin etii. Ois nyt kojaamo sitten. Koukkuleuka. Niinkö? Tämmönen... Katsotaan minkä näköinen se kala on. Pitääkö se hinata rantaan vai? Jos se meinataan irti päästä, niin se pitää ottaa rantsun kautta. Sitä pystyy niin sippiin väsyttämään kuitenkaan. Häh? Ei se haittaa, jätä siihen nyt. Hyvä, ja nyt kellat vaan toisen vielä pois. Tiukalla siimaa ja... Ja sitten kummakin tän. Nyt vaan kumpikin läjäsä tän. Nyt pistän räikkä päälle, niin mä vähän kuulen mitä siellä tapahtuu. Onko vääntöjä? Vähän tuossa. Joo. Kellailet lähemmäksi vaan pikkuhiljaa. Oho. Ah, on se sen verran iso. Vähän jarrua tiukemmin. Kaksi pykälä, joo. No niin. Nyt alkaa näyttää asiameiningiltä. Saan takkalalle runtua, se kestää tai sitten se ei kestä. Niin. Justi sanoo. Oho, se on fine. Tämä vaikuttaa. Oisko perhana uroskala kuule? Anteeksi, että kirvaa, mutta nyt ei älä enää käy kellaan lähemmäs. Katsotaan minkä näköinen sieltä tuli. Se alkaa olla aika... Katsotaan sahan pintaa sen. Oisko siinä sitten koukkuleuka? Ainakin niin pohjia pitkin haluaa mennä. Ota vaan lyhyemmäksi vähän siimaa. Justiis. En tiedä. Mikähän se oli? Tumma se ainakin. On. Häh? On,
Tukattama. Tää kyllä se on marjassa. Marjassa ja tää päästetään irti. Enää tarvita. Tämän illan vaalialihaset kalat on saatu ja syödään ne illalla sitten, mutta katsotaan mitä tälle käy. Marjassakin, joo. Aha, on sillä vielä virta. Ei tuu vielä. Kato, otti siihen hopiaselkäseen, minkä maalasin vasta. Älä päästä venneen alle. Justiinsa nuu. Sieltä taas ohjaa tuolta kautta. On sillä voimaa. On. Tää pistää jo vähän enemmän hanttiin. Mä yritän saa, jos mä saisin pyrstöstä kiinni, niin oispa kovaa sana. Ei sitä saa. Mulle Letermani sitten valmiiksi. Eikö mennä tulla lähemmin? No. Aivan hirviä koko. Jätkö. Niin, sehän lähti irtikin itestä. Vähän kamera esille. En mä tiedä tarvitse. Kyllä me saadaan varmaan, videostakin jonkunnäköinen kuva. Siima poikki. Saadaan haavi pois eestä. Oh, ja. Tämä on. Hyvän kokoinen kala. Päästetäkö menemään? Päästetään. Ensi kesänä uudestaan. Hyvä. Kävi hällä tuuri. Kävi tuuri. Yeah, yeah. No niin, tämä oli sitten tämä ensimmäisen täyden päivän toinen lasku. Ja Ankala on olosuhe, että melko kova tuuli tuolta alavirrasta päin. Että lähdettiin vaan tuolta alhaalta pystysoutua menemään tähän ottipaikoille ja liivaa otettiin koko ajan koukuista irti. Tosiaan, olisiko ollut 8 kilon ehkä. Marja siinä taas kävi kiinni ja näytän se vaappu on siellä jossakin. Toivottavasti säilyy ehejänä. Hopiaselkä ja tämmönen violetti. Ja katsotaan sitä sitten tuolla rannassa vähän paremmin. Souto kesti 1 tunti 9 minuuttia. No niin, taas ollaan rannassa. Arttu väsytteli sitä toisen kalaa ja oli tosiaan, olisiko ollut vähän vajaa 10 kala, 8, 9, jotakin semmoista. Hyvän kokoinen oli kuitenkin ja onneksi se pääsi sen verran helposti irti tuosta vaapusta, että kun otettiin haaviin, niin jäi vaapun koukut havakseen kiinni. Ja kala potkasi itsensä sitten sinne vaan haavin pohjalle. Ja katsotaanpa nyt sitä vaappua sitten. Tuon näköinen violettia ja hopiaselkä. Se näyttää tässä kuvassa varmaan melko lailla metallihohto siniseltä, mutta siinä on hopiaa on kyytissä. Eipä tässä.
tämän päivän sovut oli tässä ja tuota niin ja Kätkäsvanon sovut oli myöskin, että tänä päivänä 2 soutua ja 2 kallaa, ei huono saldo. Ja tuota niin, nyt me aletaan tässä viettelemään vähän leirielämää. Otetaan tuota vene tuosta ylös ja pakataan se jo valmiiksi huomista aamua varten. Ja huomenna sitten ollaankin eri maisemissa, mutta siitä sitten seuraavassa videossa. Kiitos, että katsoit tämän ja palataan asiaan. Hei!